Jukan kasseista kuvia nyt, videopätkää. Tasan 2 viikon päästä leikkauksessa. Ja sitten meidän yhteinen ilo kiveksien osalta päättyy. Hienot pallurit on isommat kuin isillä. Niin. Siellä vähän jännittää leikkaus ja vähän pahoillaan siitä, että miten näille käy. Siellä on hienot pallit. On. Upea. Mutta lähtehän annettiin se testosteroni sitten. Toivottavasti ei tule tylsää koiraa sen jälkeen. 168 € maksaa leikkaus. Tasan 2 viikkoa. Ja nukaa leikkauspöydälle juuri näihin aikoihin. Hieno keppi on mukaan. Ota keppi mukaan. Ota. No nyt mukaan. Mennä. Loppuu tää haistelukin sitten todennäköisesti siinä samalla. Niin. No joo. Mennään eteenpäin. No, ota se keppi mukaan. Tällä hetkellä koiran työtehtävä on haistelu. Kesällä ruvetaan harjoittelemaan sitten ja treenaamaan hakujuttuja ja järjestystä. Ja niin on hienosti pissaa siinä. Hienoa kivekset. Upeat. Kiitos.